Oletko sinä inhottava vai onko tämä olevina jokin kepponen? Olisin sanonut puoli vuotta sitten, että se on niin kuin erilaiset tarinat, tarinallisuus ja tietyt hahmot, jotka seikkailee niin kuin semmoisessa omalakisessa maailmassaan, mutta nyt haluan puhua ihan oikeastaan tämänhetkisestä tilanteesta, jolloin nostaisin sanan materiaali ja materiaalisuus esille, että mä oon aina ollut hyvin niin kuin kokeellinen ja eksperimentaali tekijä niin kuin suhteessa just taidemateriaaleihin ja maalin käyttäytymiseen ja kankaisiin ja muuhun. Mutta nyt se on lähtenyt niin kuin yhä enemmän, että ne materiaalit on alkanut jotenkin puhumaan ja ehdottelemaan ja nyt ne hahmot on jollakin tavalla jäänyt vähän niin kuin sinne odottelemaan. Että ehkä materiaalista tavallaan niin kuin eniten tällä hetkellä ponnistaa. Oletko sinä inhottava vai onko tämä olevinaan jokin kepponen? On lause eräästä Allen Ginsbergin runokirjasta, jota selailin tuossa samaan aikaan, kun kirjoitin näyttelytiedotetta. Ja sitten se tulikin osaksi todennäköisesti erään teoksen nimeä. Että nimi liittyy niinku sellaiseen tilanteeseen, joka kuvaa, tai sitä teoskokonaisuus siis tulee olemaan tavallaan semmoinen maalausinstallaatio, jossa kuvataan tilanne, että pariskunta on ostanut juuri kovalla rahalla maalauksen, joka on tarkoitus laittaa heidän johonkin olohuoneeseen. Ja sitten yön aikana, tai silloin kun tämä pariskunta on kääntänyt katseensa muualle, niin maalaus onkin päättänyt valua alas lattialle ja istuu siinä niin kuin ketarat ojossa ja irtisanoutuu kokonaan tästä maalauksena olemisen työstä, eli seinällä olemisesta. Ja sitten tämä pariskunta huutaa niin kuin sille, että oletko sinä inhottava vai onko tämä joku kepponen. Että he ei niin kuin ymmärrä sitä, että miksi tämä maalaus käyttäytyy eri tavalla kuin sen pitäisi tai mistä he on niin kuin maksaneet. Mun maalaukset, mitä mä oon alkanut tehdä näitä hassuja maalauksia, niin ne alkoi jotenkin ehdottaa itselleen rooleja tästä elokuvasta. Ja sit siitä tulikin semmonen niinku, tavallaan maailma, että nämä mun anarkistiset omalakiset maalaukset elää siellä maalauksen kentä jotenkin reunamilla tai just sen niin kuin sohvakulttuurin reunamilla ja on jotenkin vihaisia ja ehkä niin kuin sitä asemaansa kohtaan. Ja sitten ne yrittää niinku tehdä jotakin sille, mutta sitten ne ei oikeastaan kauheasti voi, koska niillä on kuitenkin ne ihmisen tekemät kiilat ja se meidän laittama nahka siihen päälle. Ne on kuitenkin niinku sidottu siihen omaan paikkaansa, mutta silti ne niinku vääntelee ja kääntelee ja uhittelee ja sitten tuhoutuu ehkä, tai sitten ei. Mulle teokset tai taulut tai nämä hässäkät, mitä mä teen, niin ne on niinku tavallaan nimettömiä tätä materiaalikasoja. Mutta jos ja yleensä kun näyttelyssä pitää niin jotenkin nimetä, niin sitten mä kehkeytän semmoisen pienen niinku tarinan ehkä jopa, joka kuvaa sitä kasaa, minkä mä oon niinku rakentanut. Niin siksi ne saattaa olla just lauseita ja sitten ne on ehkä vähän semmoisia päättömiä, koska mä en ehkä itsekään ole ajatellut niitä sanoja siinä vaiheessa, kun mä työskentelen sen matskun kanssa. Niin sitten laittaa vaan jotain niinku hauskoja juttuja. Mutta yleensä mä pyrin, että niissä olisi joku klikki kuitenkin, että ne ei ole ihan niinku nonsenseja. Kun katselee tietyn tyylisiä teoksia tai maalauksia ja tuijottaa tai materiaalia tai koskee erilaisia asioita, kun menee tuolla maailmassa, niin se on mulle niin kuin sitä taustatyötä. Mulle ei ole kauheasti semmoista, että mä esimerkiksi lukisin jotain tai tutkisin sillä tavalla tiettyjä teemoja tai asioita.
vaan se on ehkä enemmän vaan semmoista niin kuin maailmassa olemista ja koskemista ja liikkumista, ja sitten siitä alkaa tulla jotain, että hei, mikä tämä keltainen väri täällä maailmassa on, tai mikä tämä vaahtomuovin tuntu on, tai sillä tavalla. Jotenkin.